showstopper. Big swing, Bo's the man. Gonna hit a grand slam. Kanuunat. Me halutaan auttaa lapsia. Kilpakenttien kanuunat. Bo tuntee piirretyt. Jää. Yeah. Tarinan nimi? Tää on hyvä. Jakson nimi on siis Slugger katoaa. Hei Skidi, miten menee? Mä oon Bo Jackson. Moi, on Wayne Gretzky. Ja me ollaan kanuunat. Broidi kuule, meiltä ei olla pulmia. Moi, mun nimi on Jason. Ja mä oon Jacqueline. Oot sä koskaan lopettanut? En koskaan lopettanut pelaamista, mutta oli aika jolloin mä halusin kyllä. Mä olin 13 vanha ja kiekkoiluun liittyi paljon politiikkaa ja hommaan sotkeutui tyyppejä, joiden ei olisi pitänyt sekaantua nuorten jääkiekkoon. Mun vanhemmat olisi ymmärtäneet, jos olisin halunnut lopettaa pelaamisen. Se olisi mahdotonta, koska sä et lopeta koskaan mitään. Niinhän se on. Urheilu on kivaa. Siis pelaamaan! Slugger katoaa. Okei, kamut. Tää on eka videomme. Kilpakenttien kanuunat pääsee vauhtiin. Moi, kanuunat! Mun nimi on Jimmy Hanks ja kuulin, että autatte lapsia pulassa. Ja mä oon pulassa. Mä olin urheilumuseossa, missä mun isä on töissä ja kerroin sille jotain, mistä se ei yhtään tykännyt. Koska yhtäkkiä se vain käveli pois. Hetken päästä kuulin sen huutaman Cleats Robinsonista. Ja sitten isä katosi. Mua pelottaa. Kadonnut isä kuulostaa vakavalta. Vakavammalta kuin luulet. Bo tuntee baseballin historian ja Cleats Robinson on kuollut aikoja sitten. Kuollut? Hyvät herrat, pitää ottaa homma haltuun. Siis pelaamaan! Hei pojat! Mammana, valmentajana, neuvonantajana ja perusnalkuttajana pyydän teitä olemaan ekstra varovaisia näiden mahtavien laitteiden kanssa, jotka Dennis on suunnitellut. Okei, Wayne. Tää saattaa näyttää ehkä tavalliselta rannekkeelta, mutta kun painat tästä napista, se muuttuu saman tien jääkiekkomailaksi. Hei, upeeta! Eikä siinä vielä kaikki. Kato tätä bumerangikiekkoa. Mahtavaa! Hän ei siis hukkaa sitä ja rahaa säästyy. Näytän nyt Bon varusteet. Eipä. Antaisin Denise hoitaa laiteesittelyt. Älä huoli. Olen kuin ninja, simja, sotilas. Kaikki sujuu. Wow! Varovasti! Väistäkää, mamma sekosi! Wow! Homma hanskassa. Siinä sitä oli kunnon potkua. Kadottiko joku nämä? Kyllä. Kiitos. Nyt takaisin demonstraatioon. Niin, kuten mamma näytti. Tämä on baseball-maila, mutta siinä on myös lasersoihtu. Ja eikä siinäkään vielä kaikki. Hei, tulkaa nyt takaisin. Halusin vain näyttää, kuinka iskuhakaharppuna toimii. Ai jaa, just joo, iskuhakaharppuna. Tiesin kyllä. Joo, niin mäkin. Mä vaan venyttelin. Niin, sillä lailla. Okei, Michael, sinun vuorosi. Oi, ku kivaa. Tämä pikku laite tarjoaa mukavan ilmalennon. Wow. Siinähän roikkuu jo isompikin ihminen. Hei, kaverit, onks varma, että mamma on meille paras valkku? Hei, vipinää tossuihin. Tavataan katolla. Okidoki, poitsulit. Menkää ja selvittäkää koiruudet ja tuokaa kanuuna ykkönen takaisin yhtenä kappaleena. Homma hoidossa. Meikä on syntynyt lentämään. Michael, varo! Minä en voi katsoa. Tuolla noin. Urheilumuseo. Huomio, hyvät matkustajat! ProStar 1 laskeutuu pian. Palauttakaa istuimenne selkänojat ja tarjotin pöydät pystyasentoon. On aina halunnut tehdä ton! Hei, kaverit! Oottakaa!
Hei, tuolla se nappula on! Wow! Michael Jordan! Ja Bo Jackson! Ihka elävinä! Hei! Ja Wayne Gretzky! Upeita kun tulitte, mut en uskalla kertoa mitä tein. Hei, ota nyt ihan iisisti. Älä pelkää, kyllä sä voit meille puhua. Luulen, että mun iskä lähti, koska sanoin, että haluan lopettaa baseballin. Mä löin vaan huteja. Kuule, Jimmy, ei isät lähde litomaan hutien takia. Ainaskin Slugger Hanks lähti. Onko Slugger Hanks sun isäs? Just niin. Kun Slugger Hanks lopetti, se ryhti johtamaan tätä museoa. Joo, ja isän piti tavata baseball-liigan toiminnanjohtaja, joka paljastaa uuden patsaan. Toiminnanjohtaja? Eikä isä ole täällä ja se on mun syytä. Sun isäs ei ole täällä, mutta se ei ole sun syytäs. Jotain on tekeillä. Joten kanuunat tutkii jutun. Aletaan hommiin! Pahuus! Kakara kutsui paikalle nuo korskeat kanuunat. Eivät ne minua peloita. Ai miksi eivät? Koska olen hullu, sekopää ja todella tyynikäs. Sitä paitsi, kunhan elektroninen aaltogeneraattorini on aktivoitunut, hallinnassani on kaikki museon näyttelyesineet, niin ja olen valmis suunnitelmani seuraavaan vaiheeseen. Pitää pestä kädet. Muista, Cleats, tarvitsemme kakaraa vangitaksemme baseball-liigan pääjehun. Isä meni tuohon huoneeseen ja katosi. No, ei kun menoksi. Ota nyt iisisti, Bow, et vaan riko mitään. Aika karmiva paikka. Hei, tuolle miehelle mun isä huusi. Jimmy, hei, sehän on vaan patsas. Varovasti nyt. Hei, Michael, tää kaveri menetti päänsä. Wow, tai siis Bow, mikä pää? Kuulkaa, tää paikka on tosi seko. Päinvastoin, broidiseni. Kaikki alkaa olla selvää. Ai niinkö tosiaan, herra Ilmapää? Ahaa, kellopeli Aplari, arvasinhan. Minäpä juuri, minä. Luovuttakaa kakara. Hei. Ei. Arvasin vastauksenne. Sitten Cleatsin on haettava hänet. Autan häntä tietty vähäsen. Varokaa kaverit, kellopeli juoni jotain. Mitä täällä tapahtuu? Kanuunat, auttakaa! Ottelu alkoi, kaverit. Mennään! Tehkää tilaa, kun kanuunan kuula jyrää! Näytä sille, Väinö! Aaltogeneraattori. Suunniteltu ilmeisesti muuntamaan esineitä kauko-ohjattaviksi roboteiksi. Joo, mitä ilmeisemmin? Onks mä ainoa vai tuliks teillekin nälkä tästä kaikesta jännityksestä? Ei, Wayne. Sä oot ainoa. Tuolla päin on yksi kahvila. Tuplapahus! Se patsas petti minut! Mutta nappaan sen ipanan sahtilassa, ei kun pahvilassa, tai siis kahvilassa! Mamma, kuulehan. Näyttää, että vanha ystävämme kellopeli Aplari on palannut kehiin. Luultavasti tällä on kai jotain tekemistä sen kanssa, että baseball-liigan toiminnanjohtaja on tulossa museolle iltapäivällä. Kuulit, mitä poikaviikarit sanoivat? Ota kanuuna kaksi ja varoita soitannonjohtajaa. Siis toiminnanjohtajaa. No, oli mikä oli. Mene nyt. Jaa, mikä ajotyyli. Wayne, et voi syödä tota! En niin. Ei oo valkosipulia. Ei valkosipulia. Koska Bow tuntee pahan hengen. Ha! Sillä välin kun suurisuut massuttavat muonaa, valmistaudun täyttämään kanunat maailman suurimmalla koripallolla! Mitä toi on? Jalustalla on maailman suuri koripallo! Wayne, vie Jimmy turvaan! Äkkiä pois täältä!
Tollainen koripallo murskais mun osumaprosentin. Toi pallo murskaa pian meidän. Kanuunat, olette tuhottuja ja isolla D-llä, eemeillä D-llä. Bo, jos aiotaan selvitä tästä, olis aika alkaa tykittää. Hyvää työtä, pojat! Kanuunat! Hei, hyviä tyyppejä vai mitä? Jimmy? Hei, Kaifa! Jimmy, katos! Jimmy! Wayne! Ootteks te täällä? Kellopeli, tiedän et sä kuulet. Jos sä teet jotain sille pikkupojalle, niin sä kärsit. Sehän olisikin kauheeta, vai mitä? Oh? Hei, se on vain mä. Jouhu, herätys! Hei Wayne, ikävä kertoa, mutta sä et oo yksin. Ja muista yksi juttu, älä katso taakses. Hä? Hei karhu, hei! Au! Oh-oh! Hyvä yritys, Nalle, mutta Bow osaa karhupainin. Hei Bow, pois mun naamalta! Mä en näe mitään! Ei hätää, pojat! Lennokas kamunne hoitaa homman! Vaihe yksi suoritettu, lopetettu, tehty, vihdoin ohi! Päästä mut irti! Minne sä viet mua? Tapaamaan isäsi tietenkin. Vaihe kaksi on alkanut. Pian isäsi avulla baseball-liiga ajautuu konkurssiin, koska joutuu ostamaan toiminnanjohtajansa vapaaksi. Silloin kostoni on täydellinen. Isäni ei ikinä auta sinua. Auttaa, jos hänen poikansa on vaarassa ja vielä haudan vakavassa. Kun minä olin pieni, en saanut koskaan pelata keskikenttää. Silloin vannon, että jonakin päivänä saisin hyvityksen ja nyt se päivä on tullut. Heippa katsojat! Tässä Marv Albert suorassa lähetyksessä Urheilumuseon edessä. Toiminnanjohtaja saapuu näillä hetkillä paljastamaan tämän baseballin kovimman lyöjän patsaan, The Babyn. Isä! Jimmy! Luulin, että lähdit, koska lopetin pelaamisen. Höpsis, en jättäisi sinua mistään syystä. Hei, lopettakaa toi ja kuunnelkaa. Opitte olemaan sotkeutumatta suunnitelmiini. Mene pihalle ja tervehdi liigapomoa ihan normaalisti. Hän ei saa luulla, että mikään on vielä tai kersa kärsii. Tajusitko? Tuo on toiminnanjohtajan auto. Mun on pakko ehtiä. Ja tuossa tulee liigan toiminnanjohtaja. Ja häntä vastaanottamaan saapuu museon edustaja. Toiminnanjohtaja! Tuli varoittamaan teitä! Slugger Hanks! Toiminnanjohtaja! Kuulkaa nyt! Ja nyt pannaan pallo pyörimään! Tästä sinä et selviä! Kanunat kyllä nappaa sinut! Väärin, Jimmy! Ne kanunat nappasinkin minä! Mitä tapahtuu? Mistä on kyse? Hei, liigapomo! Babe haluaa toivottaa teidät henkilökohtaisesti tervetulleeksi! Tavalla, jota ette ikinä unohda! Kuule, Bo, mä taisin lukea kerran jostain, ettei hain vatsassa oleminen ole terveellistä. No nyt sentään näen jotain. Diagnoosini mukaan tää karhu tarvii pikku irti. Järjestyy heti. Onneksi olkoon, tohtori Bo. Operaationne osui nappiin. Mennäänkö? Kaverit, jättäkää se hai. Denise, mikä hätänä?
No kun Babe heräsi eloon ja otti liikapomon ja Slugger Hanksin panttivangiksi. Huomio! Tässä kellopeli del Appelsiin ja minulla on passitus. Tarkoitan siis vaatimus. Ei kun tarkoitan laatimus. Ei tää vaatimus. Jos tahdotte liikapomon vapaaksi, teidän on maksettava ihan kummin tahdotte kokonaiset 100 miljoonaa dollaria tai kaikkien baseball-liigan vasenkätisten syöttäjien yhteenlaskettu palkkasumma. Sehän ajaa baseball-liigan konkurssiin! Niin ajaakin sekin mahtaileva köntys! Se on tarkoituskin! Aika lisää, kaverit! Mulla on idis. Seinäkiipijät aktivoituu! Perässä tullaan, Bo. Varo vaan, Babe. Lento numero 23 on ilmassa. Oi kun soma, tästähän tulee vielä kivaa. Pitäkää kiinni, herrat. Pelastamme teidät tuota pikaa. Tässä tulee kaikkien aikojen mahtavin iskiä. Ja Babe heilauttaa mailaansa ja se lentää, lentää. Pakko hypätä. Pakko myöntää, että mamman keksinnössä toimii. En pysty pelastamaan heitä, mutta täältä käsin voin antaa heille hyviä ohjeita. Bo, tähtää vasempaan ranteeseen. Siellä on ohjauslaite. Kiitti tiedosta. Menossa ollaan. Voi ku kiva. Se on jumissa. Tripla pahuus! Menetän kontrollin! Jaksapas! Enkä jaksa! Ei sitten jaksanut. Michael, tarvittais apua! Sain sut, Jimmy! Wayne, onks mä koskaan jättänyt sua pulaa? Itse asiassa et. Tarttukaa tähän! Sinä myös, Slugger! Kiitos, mutta entä sinä? Suoraan sanottuna, en todellakaan tiedä. Ei hätää, Bow tietää! Isku haka harpuuna tuo pelastukseen! Bo, sä oot ykkönen, mutta nyt pitää hyydyttää se sekoboltsi. Kanuunat, päihititte minut tällä kertaa. Muuten ketä te sanotte kegoksi? Tarkoitan pekoksi. Tarkoitan sekoksi. No, sama se. Mutta professori Kellopeli Appelsiini ei ole vielä lopettanut. Oh, hei! Mamma ei tykkää, että kadotit mailan. Mä en ainenkaan rutannut lentopeliä. Isä! Hajaantukaa kaikki! Hei, putoaa! Oho! Tuhannet kiitokset, että autoitte poikaani ja minua. Ja myös baseball-liigaa. Arvatkaa mitä? No mitä? Mä päätin, että haluan sittenkin pelata baseballia. Jimmy, tiedät, että rakastan sinua, vaikka et enää pelaisikaan. Tiedän sen nyt, isä. Mutta tiedän myös, että vaikka löysin huteja, on ihan kuin mun kaveri Bow. Ipanalle täydet pisteet. Kuulehan, pikku pelimies. Jos joskus opit lyömään kierrepallon, voisit opettaa sen mullekin. Sovittu, Kamo. Muistakaa, kanuunat on valmiina auttamaan lapsia. Kysymyksiä. Moi, mä oon Brian. Wayne, miten valmistaudut matsiin? Vastauksia. Alan valmistautua matsiin edellisenä päivänä. Entäs sinä, Bow? Mä valmistaudun otteluun nukkumalla. Nukkumalla? Sanon pojille, että ne herättää mut vasta just ennen peliä. Bow osaa nukkua. Wayne, sä oot sekasin. Aamulla on kevyet harjoitukset. Sitten mä menen aamiaiselle ja syön kunnon aterian yhden aikaan iltapäivällä. Sitten otan noin 2 tunnin torkut, joten näköjään myös mäkin nukun aika paljon oikeastaan. Oot sä tosissas? Luulen, että kaikki ammattiurheilijat tajuaa sen seikan, että jos ei ole levännyt kunnolla, niin ne voi olla kentällä parhaimmillaan. Ja vielä kaikki matkustaminen ja pelit on fyysisesti raskaita, joten on tärkeää nukkua kunnolla. Hei, mä oon Rikkita. Oon 10 vuotta. Kerättekö te muiden pelaajien nimmareita? Mulla on pari kamua, joiden kanssa vaihdellaan nimmareita. Mulla on parin urheilijan nimmarit Larry Birdin ja Orel Hershiserin.
Mä en oo ikinä mennyt ja pyytänyt joltain nimmarin. Mä oon siinä iässä, että mulla on poika, joka joku päivä ehkä arvostaa niitä, joten mä tavallaan kerään niitä itselleni, mutta pojalle myös. Sitten kun mä hankin pysyvän kodin, niin mä teen sinne sellaisen mailatelineen, jossa on nimmareilla varustettuja mailoja. Keräilykortteja? Mulla on yksi. Aika arvokas kyllä. Mutta se ei ole myytävänä. Wow, mikä oli sun paras matsi? Mulla on ollut monta hyvää matsia, jotka jää pysyy muistissa pitkään. Paras oli kai vuoden 89 All-Star-peli, jossa tein kunnarin ekassa vuoropaissa. Moi, mä oon Patrick, 10V. Kuka olisi teistä neljäs kilpakenttien kanuuna? Joku lahjakas ja valvoimainen ja sellaista. Ehkäpä André Agassi. Sankarit. Olisiko... Mitä? Hei, eiks ollutkin yllätyskaverit? Joo. Luulitte, että sanon Gordie Howell tai... Nolan Ryan. Koska se on pysynyt pinnalla kauemmin kuin kukaan muu syöttäjä. Hurjaa. Siitä saitte, kaverit. Bow tuntee piirretyt. Ja me ollaan kanunat. Kanunat! Okei, skidit, nyt alkaa aarrelaivan arvoitus. Makeeta! Se mustekala on paha. Ja outo myös. Sillä on pitkät lonkerot ja 8... Enemmän kuin Maikilla. Anna pyöriin vaan. Tää on hauskaa. Hei, skidit. Kotona näette, kun kanunat jyrää. Aarrelaivan arvoitus. Heippa, kanunat! Mun nimi on Jama. Asun Katouri saarella, mutta eilen jättiläismustekala veti kaikki kyläni asukkaat valtamereen. Olen ainoa täällä, enkä tiedä mitä nyt tehdä. Pyydän auttakaa. Katuurin saari. Tsekataan sen sijainti. 62 pituusastetta, 18 leveysastetta. Sehän on keskellä paholaiskolmiota. Eipä todellakaan kuulosta hyvältä. Kuunnelkaahan tarkasti. Hengittämisen lisäksi näillä maskeilla voitte myös puhua veden alla. Uskokaa poitsut, aparaattieni ansiosta tahdotte jäädä loppuiäkseni veden alle. Takulla. Ei ainaskaan tämä lätkähemuli. Mä tykkään vedestä vain jäädytettynä eliäänä. Mitä kasseessa on? Sitä tavanomaista siis. Niin kuin laserohjautuvat hammastikut, mustekalan torjuntalaitteet, Whitney Houston, moottoroidut räpylät. Whitney Houston! Ei vaiska. Okei, hei. Tässä näytän nyt moottoroidut tossukat. Vai sanoisinko räpylöidyt tossulit? Ettei ne ois sittenkin. Niin kuin moottoroidut räpylät. Piirulleen. Mutta tärkeintähän on, että ne auttavat teitä uivaa tosi lujaa. Mamma, noi nappulat! Kulta pieni sammutatko virran? Oi ukra, okei, sellaiset räpylät. Hei pojat, kattokas tätä! Tänä viikonloppuna kapteeni Pätkäjussi Pirstale huutokauppaa uponneen laivan aarteen. Mukana on kauan kateissa ollut Tivoli Tamaran tierra. Suihkuseurapiirit ympäri maailmaa ovat kerääntyneet sankoon joukoin paikalle. Huudot alkavat miljoonasta näkemisiin Katourilla. Katouri? Hei, sinnehän te olette menossa. Ottakaa mut mukaan, Jouko, voi mäkin haluan päästä piireihin, Jouko, hei. Jos tahdot kokea eksoottisen saarielämyksen, katso myrskyluodon majaa. Te kanunaiseni, nyt on aika ryhtyä töihin. Tuolla se on, Katourin saari. Ja Southamptonista saapuivat muuriruususet, päivämuuri, päiväruusu. Ja tämäpä yllätys, 3 maailman parhainta urheilijaa, Wayne Gretzky, Michael Jordan ja Bo Jackson. Tervetuloa kilpakenttien kuninkaat! Tervehdys, sankarit!
Tervetuloa huutokauppaani! Sanokaa päivä oikealle kädelleni herra Pääsky Nössöselle! Nössö, olet oikea käteni, älä seiso vasemmalla! Te pojat olette mahtavia! Minä videoin kaikki matsinne! Ihan jokaisen! Tuhlaisinko muka nauhan noihin pölkkypäihin? Antakaa kun näytän teille mestariteokseni! Katsokaa nyt kuinka se kiiltää! Tivoli Tamaran kolmikerroksinen tiara! Se lojui siinä uponneessa laivassa useita vuosisatoja! Mutta minä löysin sen! Nyt te voitte ostaa sen! Tarkalleen ottaen, kuinka oikein löysit sen? Katsos, Michael! Minä olen sukeltelevaa tyyppiä, ja tässä äskettäin veden alla, pum, siinä se oli! Aika lipevää, vai mitä? Onneksi olkoon sinun, sanoisinko, uskomattomasta löydöstäsi. Pääskö tänne? Ja aivan sopivan kokoinen vielä. Hei, miksi sinua sanotaan Hair Jordaniksi? Olethan kalju kuin keilopallo. Ei se ole hair, vaan air. Jaa. Anteeksi, jättiläinen. Ei mitään. Katsellaan vähän paikkoja. No voi, mutta olkaa hyvät vaan. Ja pyydän, että tulette illalla merirosvohippoihini. Onks siellä ruokaa? On. Ja laadusta tinkimättä. Tullaan kyllä. Ei nes ruokaa vartassa. Eivät kai he epäile mitään. Luuletko, että nuo höynät kanuunat tietäisivät, että kaappasin kyläläiset ja varastin aarteen heiltä, jota voisin itse myydä sen ja ansaita omaisuuden? Meidän tulisi kuitenkin varautua pahimpaan. Kylä vaikuttaa hylätyltä. Toivottavasti jama on kunnossa. Hei, kattokaa jälkiä. Kokemuksistani Kanadan kauniissa aarniometsässä päättelisin, ettei noi todellakaan oo pesukarhun jälki. Kiitti, Wayne. Todella vakuuttavaa. Tarkistetaan noi majat. Suu anteeks. Tost hyväst tarjoon hodari. Kanunat! Te tulitte! Oottakaa! Tulen alas! Tämä varo! Oksa ei kestä! Äkkiä apuun! Kiitos pojat. Ootte mahtavia. Muista tästä lähin olla varovaisempi. Mistä täällä on kyse? Kuka viditti nämä ansat? Minä. Suojellakseni itseäni pätkäjuussilta ja hänen miehiltään. Siis siltä huutokauppajuussilta vai? Joo, mutta ei hän löytänyt aarretta. Vaan me kyläläiset. Meidän piti rakentaa niillä rahoilla uusi koulu. Mutta sen jälkeen, kun Mustekala nappasi kyläläiset, Pätkäjussi ilmestyi ja väitti, että hän oli löytänyt aarteen. Hän aikoo myydä se ja pitää rahat itsellään. Ne pikku termiitti. Älä sure, jama. Me korjaamme asian. Joo, vaikka täytyisikin kastua. Antakaa minun tulla mukaan, pyydän. Ei käy nappula. Liian vaarallista. Voin antaa oman paikkani. Leikki leikkinä. Hei, sä jäät tän. Lupaathan? Bow tuntee purjelaivat, ja tossa on todella vanha kaljuuna. Joo, mutta toi valvontakamera on aivan uusi lisävaruste. Pätkäjussi pitää näköjään vahtia täällä. Meitä se ei tule näkemään. Hei, mitä sä teet? Sä saastutat veden. Relaa, Michael. Se on mamman myrkytön takas imeytyvä samennuskiekko. Kato nyt. Ei paha. Anna pala, suttaa. Kaverit, aletaan hommiin. Seuratkaa ja varautukaa ihan kaikkeen. Vau! Wow, näillähän voisi ostaa vaikka ihan oma ravintola. Kuulit, hei, kattokaa. Hiekassa on lisää jälkiä. Samoja kuin kylässä. Jama! Mitä sä täällä teet? Ota tää, niin voit puhua. Tämä on minun kylä, minun perhe. Nuo ovat mustekalan jälkeä ja seuraa niitä. Okei, kun kerran tulit, niin saat jäädä, mutta ole varovainen. Hyvä neuvo! Kaikki piiloon!
Oh, he ovat kyläni väkeä! Äiti ja isä! Jama, ei! Pian nyt, on häirittävä haita! Hei hait! Miksi tyytyä välipaloihin, kun voitte saada kunnon lounaan? Taitavat tarvita vähän parempaa häiritä kuin suunsoittoa. Tässä! Täysosuma, Bo! Se tehos! Joo, mutta taisi tehota vähän liiankin hyvin. Okei, kanuunat, ottelu alkoi! Kanuunat, auttakaa! Me tullaan apuun, Jama! Anna mennä, Wayne! Mä suojaan sua! Niin kuin miltä? Älä pelkää, Wayne! Bowa saa kalastaa! Taffy sua on koukussa! Häh? Tää harhautus toimii aina NBA:ssa ja taitaa olla yhtä tehokas veden alla. Oh. Aika nauttia peruspuhallettava korispallo. Yeah! Kanuunat, apua! Tulossa ollaan! Täysi höyry päälle! Jama, täältä tullaan! Ollaan takana, Bo! Tai siis alapuolella, tai oikeastaan nyt yläpuolellasi! Käynnistä turbomoottorin räpylät! Ei kun matsaamaan! Toi mustekala on napattava! No mä sain jo osan siitä! Madein Korea? Sitähän... Se on robottimustekala. Ihan niin kuin ne hait. Bow tuntee mädän kalan. Ja tämän kalan nimi on Pätkä Jussi. Kundit, luulen, että tarvitaan lisää erikoisvarusteita päästäksemme luolaan. Tee siis voitavas. Tarvitaan lisää rautaa. Ollaan pulassa. Jouko, lähetä meille nyt jotain. Okei. Ja pelko pois paitsut. Pikku Dennis on jo matkalla. Hyvää työtä, Dennis. Just mitä tarvitaan. Ootteko te varmoja, ette te tarvii mua täällä? Ollaan. Susta on enemmän hyötyä kotipesällä. Mut kaverit, jos mä jäisin, voisin auttaa. Sä meet nyt kotiin. Heippa! Okei, mä meen. Moido. Jos vain vilkaisen. Sitä paitsi otan pari valokuvaa ja tutkin ne sitten tietsikalla. Okei, tää on nyt tätä, pojat. Me ei anneta periksen, kun Jama ja muut on löydetty. Menoksi. Mitä? Vakoojia! Laukaisen vakoojatorjuntaverkon! Äsky! Tänne heti paikalla! Laukaise! Hyvä on, sir. Voi ei! Älä huoli! Emme satuta sinua! Olen oiva valehtelija. Okei, kamut. Etsitään tuon moniraajaisen pääjalkaisen luolan sisäänkäynti. Joten ei kun menoks! Okei, aika ottaa käyttöön lätkämailla superpora. Paina vaan tästä ja... Hei, yritä uudestaan. Mä tuen sua. Auttakaa pikkusen! Kattokaa! Tuolla on Jama ja kyläläiset! Kanuunat! Tulittekin takaisin! Hei! Kilpakenttien kanuunat ei koskaan hylkää ystäviään! Alahan visertää, typy. Miksi sinä otit kuvia minusta? Niin. Kuvasin Tyrkkyjulkislehden ensi numeroon. Tahdomme sinut kansikuvapojaksi. Arvasin sen. Unohda se vakoja juttu. Se oli Pääskyn vika. Pääsky, rankaise itseäsi. Hyvä on, sir. Ja odotahan sinä siinä, kun käyn vaihtamassa vaatteet kuvausta varten. Pojat ovat vaarassa. Varoitan heitä. Joo, haloo, kuka siellä? Kaverit,
Ootte pahassa pulassa. Dennis, missä sä oot? Jossain lähelläkö? On pätkä Jussi jahdilla, mut väliäkö sillä? Varokaa takananne! Olen pahoillani. Tämä puhelu on nyt päättynyt. Lehdestä vain soittelivat. Haloo! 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 Mikä se varokaa takana juttu oli? Kaverit, taitaa olla matsin paikka. Wainin vahva puoli on se, että se pitää aina päänsä kylmänä. Havaitsin lieviä jänniteaaltoja. Sähköankerias, juuri sitä tarvitaan. Bow tuntee oikosulut, mutta kunnon lyöntiharjoitus on paljon hauskempaa. Jama, vie kyläläiset takaisin kylään, Joko. Äläkä pelkää, saat kyllä koulusi. Koska kanunat selvittää selvittämättömät sotkut. Pätkä Jussi repii vielä pelihousunsa. Ihanaa toi koviskieli. Tuskin maltan odottaa, mitä nuo makhopullistelijat aikuvat sanoa suosikki lemmikki robotille. Katsohan, typykkä! Siellä ystäväsi ovat! Saavat pian kyytiä! Ouu, tappava lonkero lähestyy! Kaverit, aika lisää! Okei, tällä kertaa mulla olisi idis. Noista ylitreenatuista lihaskimpuista on pian tuleva simpukkakeittoa! Hyvä idea, Wayne. Kaikki valmiina! Valmiina lähtöön! Ja matsi alkaa! Minä olenkin tämän ottelun tuomari. Anna mennä, lonkeroiseni. Hetkinen, mitä nyt? Ota tuo. Minä nappasin ne! Nappasin ne sittenkin! Olen uskomaton! Katsos tätä typyä. Voi ei! Ja nyt pelitilanne, sen kun kiristyy. Oi, ku kiva, kiva, kiva. Katsas tappas tämä lyyli. Ilomielin kiitos. Mitä? Hetkinen nyt. Ette te voi olla täällä, kun robottimustekalani ihan murskaa teitä veden alla parasta aikaa. Ei, vaan nuo ovat vain meidän näköisiämme kumisia nukkeja. Pumpattavat kanuunat. Mene aina täydestään. Yes! Palaan heti kohta! Kiitti, Dennis! Noi höhlät nuket tosiaan toimii! Mä se vasta höhlä olin. Olis pitänyt tietää... Älä nyt sitä sure. Pärjäsit hyvin. Mut nyt me hoidetaan pätkä, Jussi. Ja matsi alkaa! Ne kukkoilijat eivät minua saa! Kukkoilijat ei! Kanunat aivan varmasti! Wayne, ota koppi! Koppi! Kuten haluat! Kaksi pistettä kanuunoille! Voin olla pohjalla tai verkossa, itse asiassa. Mutta pätkä Jussi Pirstale ei koskaan poissa pelistä. Tiesin, että automaattihyökkäys kaukosäätimestä olisi hyötyä! Kanunat saatiin seuraa! Oikeastaan seura saikin meidät! Karkuun ja sassiin! Pikaluistelutuokion aika! Wayne saa kenet tahansa solmuun! Tadaa! Ha!
Sillä välin kun ne pösilöt peuhaavat mustekalojen kanssa, otan esiin pakovälineen. Voi ei! Pätkä Jussi pääsee pakoon! Ei hätää! Voin vain todeta, että pääsivät imeytymään selustaani. Jaha, aloitetaan. 1 000 000. Tarjotaanko 100 000 lisää? Kuka tarjoaa 1 000 000 ja 100 000? Tarjotaanko täällä? Kiitti. Tämä herra tarjosi. Ja pistetäänkö paremmaksi? Tämä on Katorin uuden koulun hyväksi. Antaa mennä. Kuka tarjoaa lisää? Sinä, Joko? Sillä lailla. Pannaanko vielä 100 000? 1 300 000. Antaa huutaa vaan. Kuuluuko jostain 100 000 lisää? Oikeastaan 3 000 000 olisi parempi. Kuule, paljonko herralla on rahaa kukkarossa? Jaha, no se on tosi hyvä. Myyty 4 000 000 tälle mukavalle sinipukuiselle miekkaselle. Tiesin, että mamma olisi oikea valinta meklariksi. Katourin väki tahtoo kiittää teitä siitä, että pelastitte elämämme ja autoitte meitä toteuttamaan haaveemme. Ja tekonne kunniaksi päätimme nimetä uuden koulumme Kanuuna-opistoksi. Kerta kaikkiaan hienoa poitsut, koska ennen pelejähän on opiskeltava. Puhut asiaa. Joo, mutta sitten kun on leikin aika, Jama saa ystävinen leikkiä näillä hassulla vempaimilla. Kysymyksiä. Hei, mä oon Andy. Mä oon Jamie. Oon Ricardo. Pelasitko nappulaliigassa? Vastauksia? Joo. Pelasin baseballia nappulaliigassa ja siitä ylöspäin. Kaikki liigat läpi. Uskomatonta. Koko ajan oppii lisää. Ei kun pelaamaan. Kuka teistä jaksaa punnertaa eniten? Tietysti mä. Bo, älä yritä. Hei, Bo osaa punnertaa. Bo tuntee piirretyt. Yeah. Hei skidit, kuis pyykkii? Mä oon Bo Jackson. Ja mä oon Wayne Gretzky. Ja me? Ja me ollaan kanunat. Skidit, tää jakso onkin hurja. Robottiurheilijoita. Ei koneet osaa urheilla. Miksei teke ne autojakin? En tullut ajatelleeksi. Kanunat, taitaa tulla hikiset paikat. Konnia, vaaroja, jännitystä. Hyvä kanunat. Ei kun pelaamaan. Tohtori Lohkon ihmopotit. Paikoillenne valmiit nyt! Bo Jackson iskee voimalla, mutta Gretzky työntää hänet pois ja jatkaa lämärillä. Bo torjuu iskun ja iskee oikean kunnarilyönnin. Huikaisevan jännittävää! Nyt saa pinteessä! Kanunat! Hei, sparraus seiska, mut mamma tuli. Oho, moikka mamma! Poitsut, kulkaahan. Tuntuu pahalta sanoa, mutta alatte veltostua. Varo, Bou! Näettekö nyt? Reaktiokykynne on madon luokkaa. Älä nyt mamma. Bou osaa reagoida, mutta edes Teemu Selänne olisi ehtinyt tohon. Sama vaikka se olisi ollut Mika Häkkinen. Te olette kanuunoita ja kanuunan on aina ehdittävä ajoissa. Siksi lähden mukaan seuraavalle keikalle, mikä muuten onkin varsin kova nakki. Mamma, tilastojen valossa sä olet aivan liian arvokas uhrattavaksi kentällä. Ha,
Tiedän, että te poitsot pidätte minua vain heiveröisenä tyttösenä, jolla on enkelin luonne, mutta... Pojat, odottaisitteko hetkisen? Tietenkin, se on minun palloni, joten sylkää se ulos. No niin, mihin jäätinkään? Heiveröiseen tyttöseen, enkelin luonne. Ai niin, mutta joka tapauksessa ensi keikalle tulen mukaan! Hei mamma, mä sainkin pallon nyt kiinni. Sun ei tarvi tulla. Hei! Turkanen, minä unohdin aivan, että pysytte huippukunnossa. Mamma, seuraavasta tehtävästä. Mitä sä tarkoitit, kun sä sanoit, että se tulee olemaan kova nakki? Katsotaan videolevyltä, niin näette sen itse. Päivää, kanunat! Hehehe, minä olen tohtori Lohko! Wow, tsekatkaa ton äijän otsaa! Niin, minulla on täydellisen kehittynyt kallo, eikö niin? Mistä se ties vastata tuohon? Koska kallossani on aivot! Sitä harmaata velvaa massa! Siksi siis? Niiden avulla olen luonut maailman parhaimmat robotit! Oikeastaan ne ovat fiksumpia ja voimakkaampia kuin ihmiset ja robotit yhteensä! Ne ovatkin ihmobotteja! No miten tää kaikki meihin liittyy? Kerron kyllä, miten nämä teihin liittyy! Ehdottaisin teille pikku kilpailua! Pienimuotoiset olympialaiset, jossa minun ihmebottini kisaavat teitä vastaan! Miksi meidän Miksi teidän pitäisi osallistua kisaani? Ha-ha! Onhan se johdonmukainen kysymys! Niin on. Tämän vuoksi varmaan hyväksyn, ette kutsuni. Hän on Jill, toisin sanottuna pieni viaton panttivankini. Älkää suostuko, se on ansa! Tietysti se on ansa! Mikäs konna muuten olisin, mutta tiedän, että suostutte kuitenkin. Koska te kanunat olette maailman parhaina urheilijoina aina hyvien puolella. Toisaalta, kunhan ihmebottini voittavat teidät, kaikki saavat tietää, koneet ovat parhaita! Et tule voittamaan, Lohko! Sinulle olen tohtori Lohko! Ja tietenkin minä voitan, koska minun ihmebottini ovat voittamattomia! Avajaisjuhlat alkavat 21:00 stadionilla, niin osoite on levyssä. Muistakaa, ei kierroa peliä. Toi hemmo on sekopää. Okkidokki, poitsut. Mennään nyt hyvän sään aikana. Ekaks, luulen, että tässä tarvitaan vähän lisää motorisia taitoja. Häh? Siis lisälaitteita. Miksei sit sanonnut? Ei syytä huoleen. Koska tulen mukaan, on Deniskulta pakannut meille ison merimieskassillisen viimeisimpiä hilavitkuttimia. Tässä. Soittakaa, jos mamma ei muista, mikä laite on mikäkin. Kaverit, hei! Ollaan varmaan lähellä tohtori Lohkon stadionia! Bingo! Ohjelmia! Ostakaa ohjelma! Kanunoiden viimeinen koitos! Näette heidät viimeisen kerran ennen ihmobottien käsittelyä! Ohjelmia! Minä ostaisin yhden! Mamma? Häh? Tietysti matkamuistoksi! Eräät pääsevät harvoin tällaisille huvireissuille. Tekee 3 taalaa! 3 taalaa? Pikkuriistäjä! Näytänkö minä mukaan miljonääriltä? Anteeksi, rouva ei ole terve. Voitko neuvoa meidät avajaismenoihin? Tonne noin! Pojat, halutaanko me ihan varmasti tehdä tää? Kyllä, Väinö! Okei, no annetaan niille kyytiä. Siis noille tohtorin ihmoboteille. Hei, kattokaa noita kameroita! Joo, mut miksiköhän niitä on? Oh? Ihmettelette varmaan, mitä kamerat täällä tekevät! Toi kaveri alkaa todella nyppimään närvejä. Kamerat kuvaavat videolle tämän päivän kisat urheilujoukkueiden omistajia varten! Ympäri maailmaa! Ja kunhan he näkevät, kuinka paljon parempia ihmebottini ovat teihin verrattuna, he ryntäävät ostamaan minun pelaajiani! Ansaitset rahaa tekemällä ihmisurheilija tarpeettomiksi! Joo, ja säälittävä urheiluyleisö ei tule koskaan tietämään, että heitä on petetty! Pikku hetkinen, aika lisäpojat. Toi äijä ei saa voittaa. Siis jos robotit korvaa urheilijat, niin seuraavaksi...
bussikuskit. On aika ryhtyä tosi toimiin. Totta puhut. Antakaa palaa, poitsulit. Okei, kanunari, mennään. Menoks! Kukaan ei nappaa nyt ketään! Ei niin kauan kuin pikkuystävämme Jill leijailee, sanoisinko hellästi, kuolemaan kynsissä. Niin, ja varmistakaa, että juoksutyttönne, eli mummeli, tajuaa tämän myöskin. Juoksu, mummeli! Väännän vielä kierrokaulaisen riidan, haluaisin pääsi mutkalle. Sinä senkin, vahingonalainen riimakelloissieni. Jos tohtori Lohko painaa nappia ja sammuttaa magneettikentän, niin Jill putoaa kuolemaan kynsiin. Riivatun, palmatun, hiivatun, soimatun. Aivan oikein. Ainoa keino pelastaa tyttö on, että voitatte ihme pottini. Joten ottelut alkakoot. Ensiksi baseballia. Älä huoli, mamma. Tää on helppo nakki. Häh? No, okei. Onkin vaikee nakki. Ai niin, muuten ennen kuin tuhoudutte, saisinko nimmarinne? Ei tämä. Ei. Kokeiles tätä, Bow. Häh? Aika heiveröinen. Okei, herra Bow tuntee ja tietää kaiken. Katsohan tätä. Hopsista kokkoo. Noin, ehkä ensi kerralla uskot. Hei, ei paha. Mamma, onks sulla muuta? Muista olla ekstra ylivarovainen tämän kanssa, koska en muista mitä se tekee. Ah, kiva. Pelatkaa! Okei, ja missä on sieppari? Ei häntä tarvita. Syöttäjäni ei yritä heittää palloa ohitsesi, vaan sinun lävitsesi. Älä pelkää, Pau. Pysy rauhallisena ja keskity. Olet henkisesti voittamaton. Anna tulla vaan. Au! Isku! Isku! Mitä? Oletko sokea? Senkin pahainen huijari, senkin likinäköinen pommi. Se oli väärä, tai nimeni on Saima Harma, ja se oli väärä tuomio. Kuuletko? Älähän lässytä! Mene pois kentältä häiritsemästä peliä! Okei, ei enää vääriä syöttöä. Tällä kertaa on jotain osuttavaa. Vai veljet? Soitin Deniselle. Hän sanoi, että hanskasi remmi muuttuu tarvittaessa hyrräpotkuriteräksi. Nerokasta! Mutta kuinka se auttaa mua päihittämään ton pulttikasan ja voittamaan matsin? Mamma tietää. Mutta en usko, että tohtori Loeb päästää Chilliä, vaikka voitettaisikin ihmobotit kaikissa lajeissa. Joten kun Loeb katsoo, kun pelaat, mä autan Chillin pakoon tosta häkkyrästä. Kuulostaa hyvältä. Pane toimeksi. Hoida homma! Vielä yksi palo, niin matsi on meidän. Jää, tehdään aaltoja! Ho, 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 ho! Se lentää! Jee, just joo! Nyt mä tajusin. Propellipeliä! Bow sai kopin! Ihmobotit hävis! Voitettiin! Tää on niin jännä, että voisin syödä odareita! Hä? Hyvä työtä, Bow! Sinusta olisi sittenkin pitänyt tehdä taskulaskin! Nyt sitä mennään! Mike!
Michael, miten pääsit sinne? Käytin hyväkseni ruumirakenteeni suomaa äärimmäistä venymiskykyä. Ja ottaen huomioon 4 kilsaa sekunnissa puhaltavan vastatuulen sekä maan painovoiman... Sä siis hyppäsit? Just niin. Muuten, miten me saatais sut alas? Dennis, kuuletko? Totta kai, juuttuneena kotipesään. Viitsit sä kuitenkin syöttää nää numerosarjat tietokoneeseesi? Jos saatais häkki auki ja Jill pelastettua. Kivaa, jotain puhaa mullekin, anna tulla. 360 astetta delta, 76000 pi, kaari 140,97. Magneettikentän keskiarvo aallon pituuden neliöön jaettuna. Jill, paljonko sä painat? 34 kiloa. Ja 34. Siinä kaikki. Mikä on vastaus? Tässä lukee... töpseli irti. Hyvä vastaus. On vaan löydettävä jostain irrotettava töpseli. Vai niin! Michael yrittää jäljittää minut pois pelistä! Siinä tapauksessa hänen on aika kohdata korisihmabottini. Saavat pallotella pikkasen! Michael, unohda mut ja pelasta itsesi! Hoitelen tollasia korstoja joka päivä NBA:ssa. Mutta toisaalta... Oh, ei ihan tollasia! Minä en voi katsoa, kun pikkupoikaseni liiskaa tuupi! Älä nyt höpsi. Michael hoitaa homman. Hoitaa ja hoitaa. Michael, muista sun kenkäs. Ai joo. Pidä varas, jätti. Lento 2-3 saapuu. Päin sun pläsiä. Oi, todella inhottavaa. Se siitä. Nostetaan koripallo. Hyvin tehty, Michael. Joo, huippusuoritus. Hei, kiitti, kaverit. Ihmoboteilla ei taida olla meitä vastaan mitään saumaa. Ehkä ei, mutta vielä viimeinen ja tärkein laji on jäljellä. Jääkiekko! Oh, ei käy. Mä en suostu tohon. Ei kukaan pakota. Kai mä siis kuoleman kynnet koituvat tytön kohtaloksi. Okei, pelaan kyllä, mutta vastustan virallisesti lasermailan käyttöä. Eikö ole kaukaloa? Yksi erikoismuotoitu kiekkokaukalo tässä! Pitikin mainita. Wayne, älä pelkää. Minulla on hienoja erikoislaitteita kehitetty juuri sinulle. Kiva. Pelaan jättiläiskiekkoilija vastaan ja saan kyynärsuojaimen. Wayne, et saisi katsoa lahjahevosen suuhun. Koeta sitä. On kai tyhjää parempi. Wow! Sammuta sitä virta! Ohjaat, istui tyynyillä! Ala nyt tulla ja voita se lätkämätsi! Selvän teki! Ajoo! Okei, mailla hoidetaan homma. Joskus piirretyissä on kivaa. Kamerat käyntiin! Voititte ehkä baseballin ja koripallon, mutta enää ette tule voittamaan! Todistan, että ihmobottin ovat parempia urheilijoita kuin kanunat kertakaikkisesti! Todella ärsyttävä heppu. Kuis Wayne. Toivotaan, ettei häntä turhan takia sanota suureksi. Seuraa tilannetta. Mä yritän löytää piuhan sillä välin. Ja muistakaa! Sääntöjä on noudatettavaa! Kuulostaa paremmalta. Muuten, kerro säännöt. No, kun saa kanunan tippumaan jäähän, on varmistuttavaa, ettei hän nouse enää ylös! Wayne, luistele paremmin! Jallita sitä! Hyvä on! Osaan liikkua ja osaan stopata! Tästä saat! Ylös siitä! Sinun on tuhottava hänen tai suunnitelmani on murskana! Käytä nyt kyynärsuojaasi.
säännöt oli musta aika epikset. Pähkinöitä! Ostakaa pähkinöitä! Paitsi se hullu jääkiekkoilija, joka söi kaikki eiliset hodarit. Business on ollut vähän hidasta. Piuha oli just siinä, missä funtsasinkin. Aika toimia. Kanuunat, on matsin aika! Kirottua! Taitolajeissa ihmopoteista ei ole mihinkään. Ehkä ne voivat pärjätä vapaa-painissa. Ihmopotit! Huomio! On tullut aika murskata kanuunat kanveesi lopullisesti! Joten menikö suunnitelma jakeluun? Bow osaa pelastaa! Operaatio käyntiin! Oo, pojat! En tahtoisi olla ilonpilaaja, mutta saimme vieraita. Mamma, täytyy hoitaa ihmopotit. Osaatko lentää kanuna ykköstä? Meinäähän sen rakensin. Siis sanoinhan, että tarvitsette minua. Ei kun peliä! Kanunat taas konnat löi! Ei! He eivät saa vaihtaa! Heti kaikki hyökkäykseen! Annas kun kelaan. Turvavyö päällä, merkkipallo palaa ja olen tarkistanut kaikki toiminnot. Ei sitten muuta kuin kaasu pohjaan! Hei, noi kaverit ei luovuta! Emmekä me! Sä sen sanoit! Okei, Wayne, kolmosella hypätään! Kolme! Kiitti, mamma. Mä voinkin ohjata tästä eteenpäin. Anna palaa, Mike! Vedän piuhan irti. Antakaa mennä! Kanuunat, auttakaa! Kirattua! Vihaan teitä senkin kensikään! Tete, löysät lihaskimmut! Eikä! Arvaa mitä, lohkopää! Sinulle on kakkua tiedossa! Eiköhän 20 vuotta pakkotyötä paranna sinut! Kiitos kaikesta, pojat! Ilman teitä en olisi enää ikinä nähnyt äitiä ja isää. He odottavat ulkona mua autossa. Heippa! Näkemisin, Jill. Ja muista, jos sulla on ongelma, josta et selviä yksin, niin kanuunat auttaa sua aina. Huomio! Eipäs mennä vielä minnekään. Mä haluaisin kyllä tietää, kuka auttais meitä mamman kanssa. Moi, mä oon Sami. En oo hyvä urheilussa. Yleensä mut valitaan vikaksi. Voinko mä silti pelata? Joo. Älä se siitä huolta kanna. Oot eka tai vika. Asiaa. Nuorten on hyvä tajuta, ettei pelaa vain tullakseen ammattilaiseksi. Näin on. Sä pelaat joukkueessa kaikkien muiden kanssa. Urheilun yksi paras puoli on se, että se niinku opettaa kaveruutta. Oot sitten hyvä tai huono pelaaja, kande jatkaa, koska se on hauskaa. Ei kun pelaamaan! Hei, onks sun lemmikki? Mulla on kissa. Toto. Mun lapset tykkää Totosta.